Moikka ja tervetuloa vetreyttämään kroppaa mun kanssa syöttöjen jälkeen. Toki tää treeni sopii ihan täydellisesti esimerkiksi toimistotyöläisille. Vauva-arki, se on fyysistä puuhaa ja yleensä me ollaan samoissa asennoissa pitkiä aikoja, joten kroppa oikeasti tarvii rentoutta. Aseta keppi sun selän taakse. Kepin molemmat päät lepää sun käsivarsilla. Käännä häntää kevyesti koipien väliin, niin saadaan meidän keskivartalo aktivoitua ja lähde työntämään lantiota taaksepäin. Selkä pysyy koko ajan neutraalissa asennossa, palaa takaisin ylös ja toista liike samalla lailla. Tuodaan aktivaatiota meidän koreen ja venytetään meidän takareisiä samalla. Katse pysyy etuviistossa, jotta saadaan niska pidettyä pitkänä. Ja toista liikettä ihan rauhalliseen omaan tahtiin. Jos haluat ottaa hengitystä mukaan, niin vie takapuoli taaksepäin sisäänhengityksellä ja palaa takaisin ylös ulos hengityksen tahtiin. Tämä hengitysrytmi tukee meidän keskivartalolihasten aktivoitumista. Pidä huoli liikettä tehdessäsi, ettei lantionotko lähde korostumaan missään vaiheessa, vaan että se häntä pysyy jatkuvasti jalkojen välissä. Saatat tuntea kevyen nosteen ja aktivaation alavatsalla, ja se on tosi hyvä juttu. Me tullaan yhdessä vielä 2 viimeistä toistoa. Ja viimeinen. Viimeisen toiston jälkeen jäädään tänne yläasentoon. Keppi pysyy edelleen samassa asennossa ja lähdetään kiertämään meidän yläkroppaa tosi rennosti puolelta toiselle. Lantio kiertää mukana. Ja tunnetaan, miten tämä kiertoliike huoltaa meidän koko selkärankaa niin ihanasti pitkien staattisten syöttöjen jälkeen. Voit lähteä hidastamaan liikettä, palataan keskelle ja tuodaan keppi suorille käsille ylös. Lähdet taivuttamaan yläkroppaa ensin vasemmalle päin, sitten pyöräytä pyöreällä selällä itses alas keskelle ja nikamalta rullaa itses takaisin pystyyn. Tehdään sama toiselle puolelle. Pyöreällä selällä alas ja nikamalta ylös. Kun sä liikut sivuttaissuunnassa, niin liiku 2 seinän välissä ja lähde kiertämään sitä selkärankaa vasta tuolla liikkeen lopussa. Tunne kuinka kyljet venyy, kuinka koko meidän takaketju venyy ja kuinka kokonaisvaltaisesti tää liike meidän kroppaa huoltaa. Pidä liike rauhallisena. Jos joku kohta tässä liikkeessä tuntuu erityisen hyvältä, niin jää sinne. Ja keskity nautiskelemaan jokaisesta toistosta. Viimeiset 3 rauhallista toistoa. Pyöreällä selällä ylös. Viimeinen kerta vasemmalle puolelle. Ja viimeinen toisto oikealle. Jätä keppi alas suorille käsille ja lähdetään pyörittelemään tosi klassisesti keppiä sun selän taakse. Nyt vältetään selän notkistumista. Eli pidä huoli, että sun keskivartalo on tämän liikkeen aikana aktiivinen. Sä saatat jälleen tuntea sen kevyen kannattelun alavatsalla. Ja lantio pysyy neutraalissa asennossa, kun me kiepsutetaan keppiä eteen ja taakse. Pidä käsivarret koko ajan suorana ja ota kepistä leveämpi ote, jos tarvii. Jätetään keppi eteen. Lähdetään pyörittämään vasempaa kättä taaksepäin. Oikea käsi pyörähtää takakautta eteen. Vasen pyörii taakse ja oikea eteen. Just näin. Kädet pysyy edelleen suorana. Vasen taakse ja oikea eteen. Vaihdetaan suuntaa oikea taakse ja vasen eteen. Käsivarret pysyy suorina. Oikea käsi taakse ja vasen käsi eteen. Ihan loistavaa. Viimeinen toista vielä. Pyöräytetään keppi nyt takaisin selän taakse, mutta ei ihan alas. Jätetään se noin puoliväliin
Ja tunnetaan, miten meidän rintalihakset venyy, kuinka meidän rintakehä avautuu. Pumppaillaan täällä selän takana pientä liikettä. Muista hengittää. Ja jos haluat, voit tuoda katsetta kohti kattoa. Hyvä. Asetetaan keppi eteen pystyasentoon. Perutellaan me taaksepäin ja pudotetaan meidän rintakehä käsien väliin. Pyri pitämään asento rentona. Voit keinutella keppiä puolelta toiselle. Kuulostele, että mihin suuntaan sun keho kaipaa liikettä. Tunne, miten mahdollisesti pohkeet, takareidet venyy ja kuinka selkä saa rentoutua. Ja jos hyvältä tuntuu, niin voit tarttua kepistä aina alempaa ja alempaa kiinni. Me ollaan tämän päivän osalta valmiita. Pyöräytellään vielä päätä ympäri kumpaakin suuntaan. Rentoutetaan niskaa. Iso kiitos tästä treenistä. Ihanaa kun sä olit mukana. Toivottavasti kroppa tuntuu vähän vetreämmältä. Ja me palataan ensi sunnuntaina asiaan. Moikka!